Mä näin viime yönä tämmösen unen. Mä kävelen kadulla, on lumeton talvipäivä. Mun kanssa on joku mies, joka haluaa ostaa multa vanhan Morris Marinan. Mä kysyn, että tarvitseeko hän sitä heti, ja mä sanon, että hän myöntää, niin mä sanon, että sovitaan heti hinnasta. Sitten yhtäkkiä Juha ryntää kadun toiselta puolelta ja se on hirveän kiihkeä. Mä tajuan keskeyttää jutun sen miehen kanssa ja Juha sanoi, että nyt se on sitten tapahtunut. Mä kysyn, että mistä se tietää, niin Juha sanoo, että sillä on itsestäänselvyytenä. Pusseilla on nuolet pimeydessä viivaa. Juha istuu ja mä istun Juhan syliin. Juha hehkuu lämpöä ja mä sanoisin sille. Juha haluu silloin, että mä nousen pois. Hän yrittää sylkeä mun päälle. Mä peräännyn ja huudan vihaisesti. Ei saatana, sä et syle mun päälle. Juha ei lopeta yrittämästä ja mä juoksen sitä karkuun. Ja mä menen aina niin pitkälle, että se ei pääse sylkemään mun päälle, mutta mä aina palaan lähemmäksi. Mitä se pyry kattoo? Tää väkivalta viihdetty. Sukka nukkumassa. Ukko nukkuu kauhean myöhemmin. Se oli kauhean väsynyt. No kun se on kattonut South Parkia ja muuta. Niin. Se oli samoin perjantaina nukahtanut kouluun. Niin kun ne kattoi leffa. Ne kattoi leffa ja ukko oli nähnyt sen, niin se oli päättänyt, että tästä ei tule mitään, että menee nukkumaan mieluummin. Mitäs tohon on kaatunut? Mitä? Mitäs tohon on kaatunut? Mihin? Tähän. En mä varmaan kävelin. Joo. Mä tein etikkapunajuuria ja perunamuusia ja torttuja ja puuria ja leipää. Mitäs siellä on? Ja nokkoskeittoa, mutta sitä nokkoskeittoa on... Tää on tyyni taas, hehtaari. Hehtaari, tää on ihan normaali annos. 3 litraa. Se on viikon annos. Ei tätä ei keittelemään sitten keskellä. Mä kävisin siellä performance-tapahtumassa. Vai vieläks se on? Onko se huomannut? Ei ole enää. Ei vai? Ei. Ja musta ajattelee, että jos se olisi huomannut. Sä olet huomannut, niin joo. Se oli tämmönen iltahomma lähinnä. Mitäs sä herkuttelet? Ai sä käväsit nyt lähtiessä. Niin mä menin sitä kautta, sit siellä oli Irman esitys, niin mun piti katsoa, että se loppuu. Ai. Mä tulin. Voi perkele. Jos kaunista sanoisin, että yletöntä sen touhun. Se muisti jopa hirveästä Fekan touhua. Se oli hirveän pitkä lista, mitä sen piti tehdä. Ja siellä oli kaikki moottorisahaa ja hiomakonetta niin kuin Pekalla ja sitten ensin se ripustaa tämmöistä 0,5 litran veritölkkejä. Voi per... No mä tuun tekemään, hei. Mä tein sen. Kaksi kertaa. Sinun pitää vaan valita, että katsoinko me sua pitkään. Niin. Pistä silmät kiinni. Niin, jos mä en katso ketään. Niin. Selin. Mä silleen, että vois niinku olla näkemättä itseään, koska mua häiritsee aina näissä videopuheluissa, että on niinku se oma peilikuva aina jossakin niin reunassa. Se pikkunen sellainen, joo. Joo, okei, nyt mä keskityn vähän. Eli tunnette sen artikkelin ja... Koska se tulee tähän taiteen etiikkakirjaan, niin silloin mä nostan siihen niin kuin jutun alkuun sen, että kun
on tavallaan niin kuin implisiittisesti on selvää, että siis tämä suhde niin kuin taiteen vaikutus ja kaikki tämä, niin, niin se sisältää sen eettisyyden. Millaisen kohtauspaikka tämä on yleisölle ja taiteelle, teoksille, tekijöille? Että millä tavalla me niinku huolehditaan siitä suhteesta ja millä tavalla me huolehditaan niistä olosuhteista, siitä suhteesta, millä tavalla me kommunikoidaan niistä teoksista, kenen ehdoilla, kuka päättää, että miten. Tavallaan, että meillä on niinku kuitenkin ollut niinku protokollia tavallaan kaikkeen tähän, että se, tai että se ei ole pelkästään niistä representaatioista, vaan jotenkin että siitä, että mitä, mutta, tai mitä aiheita, ketä taiteilijoita, mutta myös niin kuin, mitä teoksia, mutta myös sitä, että miten, niin kuin, se, me ollaan paljon Hannakaan puhuttu siitä, että se eettisyys on paljon sitä, että niissä praktiikoissa, että millä tavalla toimitaan. No, onko niin kuin festivaalilla jotain sellaisia erityisominaisuuksia, joita voisi ajatella, että ei ole muilla niin kuin kulttuuritoimijoilla, esimerkiksi vaikka laitosteatteri tai niin kuin, jos puhutaan nimenomaan tästä eettisestä, niin näettekö, että siinä on jotain tai vivahteita, jos ei täysin erilaisia? Että... Ehkä mä ajattelin, että kun festivaali on tavallaan konteksti, jossa voi tapahtua ihan mitä tahansa, niin se, että kun mitä tahansa voi tapahtua, niin itse asiassa sen etiikan täytyy jotenkin olla tiukempi, koska ne raamit ei ole valmiit. Sillä tavalla niin kuin vaikka johonkin tiettyyn paikkaan sidottuja. Festivaalin liittyy se tietty yllätyksellisyys ja arvaamattomuus, mitkä ja se kaikki ihmisten kohtaaminen, mikä tekee sitten jotenkin festivaalin. Niin se, että mitä tahansa voi tapahtua, ne ei tarkoita sitä, että ne voi miten tahansa tapahtua. Se intensiteetti, mikä tulee siitä tapahtumisesta, kun yleisö on läsnä ja on niin kuin sillä festivaalin viikolla. Että kyllä musta tuntuu, että kaikki me jollain tavalla, jotka tehdään festivaalia, niin siihen niin nautitaan siitä tietynlaisesta intensiteetistä, tietynlaisesta poikkeustilasta ja sen, niin kuin, että se vaatii jotain muuta kuin semmoinen niin kuin säännöllinen rytmi. Mitä te näette, mikä on tavallaan se tärkein asia, mitä teidän pitää tehdä siinä ja mikä on, koette, että se on myös niin kuin festivaalin velvollisuus. No, kyllä se minusta on se, että toimii niiden arvojen mukaisesti, mitä on julkilausuttu ja toteuttaa niitä ja sitä missiota, mikä on sanottu, koska tietyllä tapaa se on niin kuin se pohja, mihin se katsoja ehkä perustaa sen, miksi se tulee johonkin jollekin festivaalille tai ei tule jollekin festivaalille tai menee katsoa jotain. Niin musta tuntuu, että se on niinku se pohja, mistä se kaikki lähtee.